Niin. Joo, vähän tulin kertomaan, että olisi pitänyt lähteä tänään tänne aamulla tuonne hammasröntgeniin. Mutta mitähän no kuin pommin perhana. Aamu herätynyt ei ole minun varten. Niin, että aamuherätykset ei ole minun varten ja pitänyt parata tänään uusi aamukohtasoittaja. Sanoi, että tekee suoraan iltapäivälle aikaa, että kerkiää herätä. Tälleen. Aamulla mitään muita aamuherätyksiä ei ole näköjään. Hyvä. Mutta paratta petotti järppit. Moikka.